mikä tässä on rajoitus? Mä vedän varmaan 100, 40, mitä? Mä oon sanottu aina, että mä oon loistava kuski. Mä pystyn ajaa kovaa ja turvallisesti joka paikassa. Täällä mennään Sappeen kylässä ja siis mä oon kuullut, että Sappeen iso ylpeys on siis Ulla. Ja Ulla on tosi iso. Elikkä Suomen isointa Ullaa mä menen nyt katsomaan. Jännityksellä odotan, että kuinkahan iso se Ulla sitten on. Tässä on Ulla. Ulla. Näkyykö Ullaa? Ei näy Ullaa. Tänne kartta minut opasti, että täällä se Ulla sitten varmaan on. Jaha. No niin justi, elikkä se on vene. Tää on kirkkovene. Kyllä, Ulla on siis kirkkovene. Vuodelta 1902, siis Suomen suurin tällainen edelleen elossa oleva. Siinä on 19 airoa, 40 soutajaa siihen mahtuu. Siis tuossa taulussa sanottiin, että siinä on ollut parhaimmillaan jopa 100 henkeä. Silti Ullalla on ollut maine, että vesien nopeimpana menijänä, että vauhti hirmu varmaan edelleen, vaikka ikäänkin alkaa jo olla. Mutta hyvin on kestänyt aikaa. Siis kaikille harrastajille ja ihan kaikille muillekin niin loistava kohde, että tulkaa moikkaamaan Ullaa Sappeeseen. Hieno tuttavuus. Mä fanitan Ullaa. Joo, ja siis ylipäätään Sappeen kyllä muutenkin aivan todella herttäni. Eipä siinä. Minä jatkan matkaa ja nähdään taas. Hei hei. Ja hei hei, Ulla. Jää hyvästi. Hyviä vointeja. Koitahan jaksaa.